Terve, se YouTube. Mä en oo tehnyt vähän aikaa videota, tai koon. Mut se oli sori, että mua ei lähtis mukaan 3 viikkoon. Koska mulla tuli vaan mieleen, että mä voisin tehdä näitä videoita. Niin, että piti vähän puhua tässä asioista, että jos siellä joku on subannut mut, siellä on niinku 3 no se kauhu meni 17, sen mä tiedän, että se on jo subannut mut. Se on ihan hyvä asia. Että sen mä tiedän, että se on subannut, kun se kertos kuitenkin. Ja se, niin ketkä 2 muuta on, niin voi sitten kertoa. Ketkä. Et niinku mä en tiedä sitä. Että kun 2 muuta. Niin sitten kun tulee 5 subaa ja mä teen ehkä sitä spessun. Sitten kun tulee 15 mä teen sitä spessun. Sitten kun tulee sen jälkeen 30 mä teen sitä spessun. Ja 50 niin mä teen sitä spessun. Ja sitten 100 se stat jää sitten. Joo, en tee. Niin. Miksi te kommentoitte mun videoihin pahasti? Koska esim. Tää Cool Potato 22. Miksi sä kommentoit mun toiseen hyvään knife gameen, jota mä tein kyllä 3 minuuttia. Se ei tarkoita, jos mä niinku teen sen, se kamera oikeasti on huono. Mä sanon sen, se on aivan sairaan huono. Mä käyn kännykkää siihen, kun mä teen tän. Koska mä en halua käyttää mitään kameraa, mulla ei ole kameraa. Ja se kamera ei pysy siinä pöydällä. Niin. Ja mä en lyönyt mun sormien yli. Mä en lyönyt sieltä. Enkä mä ollut osumassa. Mä halusin vaan vetää jotenkin. Se ei oo kamalaa. Jos mä jotenkin teen sen väärin. Ihan pikkusesti väärin. Niin se on nyt. Siis aivan, oh my god, nyt maailma kyllä loppuu. Ihan kauhean nuubi. Mitä sä tarkoitat sillä nuubilla? Siis oikeasti. Ajattelen, miten sä laitat sinne kommentteihin. Nuubi tarkoittaa sitä, että on ihan sairaan huono tietokoneella. Mä en ole. Mä osaan säätää niitä. Mulla on frapsi, mutta mä en helvetti tee mitään pelejä. Mulla on frapsi Bandicami siinä. Asennettuna. Mutta mä en osaa sitä kauhean hyvin käyttää. Ja mä en uskalla kuitenkaan laittaa mitään sellaista, kun sitten mulle tuli sekä vielä huonompia kommentteja. Ja mä en halua. Mä en vain halua. Niin se on niin. Sä et valita mitään. Ja sitten vielä se Cool Potato 22. Pahin asia. Sä oot vielä tyhmempi kuin mä. Kun sä haukut mua sen takia, kun mä teen videoita urheasti. Mä en halua tehdä niitä koko ajan. Mä en halua. Ja tiedätkö mitä? Mä sanon. Sä et oo tehnyt yhtään videota. Mä oon huomannut. Mä oon kattonut. Mä kirjoitin nettiin mun kännykällä Cool Potato 22. Ja tietokoneellakin katon. Ei mitään kanavaa. No ei tuu mitään. Ei tuu mitään. Sä kommentoit mun vitun videoihin pahasti. Vaikka mä en ole noob. Usko. Ihan oikeesti. I really fucking speak this. Don't do this. I fucking hate you. Ihan oikeesti. Lopeta. Sä oikeesti oot ite. No, en mä kyllä sua voi sanoa snoopiksi. Ite et kyllä sähläis mitään. Sitten te muut. Mä en oo vielä kattonut teidän kanavaa, koska mua ei oo huvittanut. Jos teillä ei oo siellä mitään. Vittu te ootte ite nuubei. Älkää kattoko mun video. Ja se Little Big Kill, se vaan. Niin muuten tuli vaan mieleen toi mun viime video. Hyvää kesää. Sä sanot, että se on turha video. Ja kukaan ei edes katso sitä 2.p.
Ja sitten onko siinä nyt jotain pahaa, jos mä kommentoin mun videoon, että se on, mä laitan siihen like. Onko se kamalaa, jos mä laitan jokaiseen mun videoon like? Kyllä PewDiePie on tehnyt. Joskus. Ja Smoskin tekee. Smos tekee aina. Ja kamalaa. Niillä molemmilla, siis PewDiePiella on yli 7 miljoonaa. Ja Smossilla on yli 2 miljoonaa. Jos sä aiot valita sellaisesta. Ja sitten vielä siitä, että kukaan ei katso 2.p. Se on niinku puhunut aika väärin, koska sä itse oot kommentoinut 2 mun videooni. Eli silloinhan sä katot mun videoita. Eli se on aika lol. Et, joo, mä voin kuulostaa helaarit kyllä. Mä en ole. Tuli vaan selväksi. Niin. Ei vittu oikeesti. Te ootte niin ihmeellisiä äijä. Tai Cool Potato, onks sulla aivoja? No ehkä kyllä mä ajattelen sitä, että Cool Potato puhuu hyvin siitä, että sinä olet noob, koska mä en tehnyt sitä oikein. Mä tiesin mikä on knife game. Mä tiesin miten se piti tehdä. Mutta mä vähän feilasin siinä. Niin se ei tarkoita, että mä olen noob, että mä en tiedä mikä on knife game. Mä tiedän. Mä tiedän mikä on knife game. Niin. Eli siksi mä lopetan tämän videon. Ja älkää vittu enää kommentoiko noin. Joo, mä en oikeesti itke tässä. Mutta älkää vittu nu oikeesti jaksako. Mä tajun mikä sua Little Bigillä on. Ai vaivaa. Ihan oikeesti. Tai katsomaan muiden nuubeja vittu videoita, vaikka ite en ootas. Joo, et mä en jaksa, mut moikka vaan YouTube. Mä en siis lopeta videoita tietystikään, mut joo, moikka.